Ai ai. Terve! Tässä jaksossa aloitetaan tekemään tämmöistä heittokellon pidintä tämmöiseen niin kuin sorviin ja miksei jyrsimeenkin ja vaikka minne. Mutta tämä heittokellon pidin on vähän erilainen. Se ei ole magneettinen, vaan se on mekaaninen. Ja siinä kyseisessä pitimessä niin on semmoinen feature, että se on erittäin tukeva ja helppo laittaa esimerkiksi sorviin kiinni. Magneettisissa pitimissä on omia ongelmia, jotka ei aina ole, ne ei aina ole niin kuin, hyviä. Ne on ensinnäkin magneettisia, ne magnetoi kaiken mahdollisen ympäriltään ja kerää kaiken näköistä roinaa itseensä ja niin edelleen. Että mä en ylipäätään niin kuin sorvissa ja metallityöstökoneissa, niin magneetit ei ole välttämättä mikään kauhean hyvä asia. No, sen idean tähän heittokellon pitimeen alun perin mä oon saanut tämmöiseltä kaverilta kuin Stefan Kotteswinter. Sillä on YouTube-kanava, joka on erittäin hyvä kanava. No, Stefan taas on saanut idean sellaiselta kaverilta kuin Robin Renzetti. Okei, joten ja hänelläkin on erittäin hyvä YouTube-kanava. Nämä molemmat on mielenkiintoisia, pelaavat tarkkuudella asioiden kanssa, tekevät pieniä asioita ja tekevät ne hyvin. Sitten mä en tiedä kuka on ollut Robinin muusa, voi olla että on tullut omien korvien välistä. Heidän versionsa on paljon hienompi kuin tämä, mitä me lähdetään tekemään. Periaate on kuitenkin sama. Tästä meidän versiosta puuttuu tiettyjä ominaisuuksia, esimerkiksi semmoinen hieno säätö. Se varmaan on hyvä olla olemassa, mutta sen tekeminen on jo niin kuin astetta vaativampaa kuin se, mihin me nyt ryhdytään. Tämä on jo ihan riittävän vaativaa tälläkin tavalla, jos varsinkin aloittelee sorvaamaan, niin tämä on jo, ainakin mulle tämä on niinku ihan okei. No, mutta me aloitetaan siitä kaiken helpommasta päästä, eli aloitetaan semmosesta otuksesta kuin differentiaaliruuvi. Jep. No niin, katsotaan mitä kaikkea me tarvitaan tämmöisen tekemiseen. Ensinnäkin materiaali, mulla on materiaalit täällä hujahajan pitkin hyllyä ja mä nyt oon tätä vähän penkonut ja täällä nyt on tämmönen pätkä. Tää on 12 millistä paskarautaa. Tätä on jo aikaisemmin vähän näköjään sorvailtu, mutta eiköhän tuosta saadaan se tehtyä. Sitten me tarvitaan keskiöpora. Okei. Me tarvitaan keskiökärki. Sitten me tarvitaan jonkinnäköinen pora pakkasta keskiökärkeä varten. Ne. Sitten me tarvitaan vähän näitä. Tässä on M10 Quartz, M10 Fine. Hyvä. Se on siis jenkapakka. Sitten me tarvitaan jenkapakka M8. Aha. Vitjotti tämä nää.
Toi on varmaan on M8, mutta kun ei näe. Nyt näkyy. M8. Okei. Me tarvitaan kyllä muutakin, mutta se on sit kun me on saatu irti se tosta sorvista, niin sen jälkeen me tarvitaan vähän muutakin. Mutta noilla pärjätään nyt alkuun. Eli materiaali, jenkojen tekemistä varten välineitä, tukemista varten pakka. Kaikki kunnossa. Seuraavaksi mennään tuohon sorvin ääreen. No niin, aloitetaanpa sitten. Eli laitetaan ekana tää materiaali tänne. Tämähän on puhas jostain kumman syystä. Joku puhdisti tän joku aika sitten tän sormin. Sille ei ole sen jälkeen tehty mitään. Mitäs toi pää? Taasata. Kannattaa varmaan varmistaa, että siinä on riittävästi materiaalia. Vaikka tää on 12 millinen, siitä on sorvattu. Ja onhan siinä. Ei siitä ole otettu kuin puoli milliä päältä pois. Jaha. Kuis hienosti se pyöriihän se siellä. Se onkin näköjään ihan sopiva terä kiinni. No tämän pään tasauksen mä yleensä teen niin, että mä laitan tän työkappaleeseen kiinni tuon terän ja täällä on öljyä oikein kunnolla. No, se on parempi niin kuin että siinä ei ole öljyä. Ja sen jälkeen kun mä oon sen laittanut kiinni, niin mä pakitan tällä huippukelkalla vähän, että joo. Kierroksia tässä on 1200 ja syöttö on täysin manuaalinen. Että yes. Seuraavaksi siihen tehdään keskireikä. Ja tämä laitan yleensä niin, että se on toi ura ylöspäin. Niin että se ura osoittaa ylöspäin, koska siihen on kiva laittaa leikkuöljy. Ei minkään muun takia. Tuodaan tää siihen lähelle. Laitetaan siihen uraan, joka nyt on ylöspäin, niin vähän leikkuöljyä. Tää ei hirveästi tarvi. Ja tähän ei mitään valtavaa keskiöparanne tehdä. Se on kuitenkin M8 tästä päästä. Nyt siinä on riittävä keskiö. Seuraavaksi me otetaan keskiökärki. Tässä on kyseessä on röömin kärki ja nämä on hemmetin hyviä. Se on. Silmä on yllättävän tarkka näissä, että se, että jos se näyttää suoralta, no se ei näytä suoralta, mutta kun siihen laitetaan keskiökärki, niin sehän on selkeä suora. Eli täällä sivussa on, siis tuolla sivussa on jarru ja tämä on tämän keskiön lukitus. Ja tämä voi tarkistaa, että onko se kunnolla kontaktissa kokeilemalla vähän sormin jarruttaa tota kärkeä. Jos se jos sitä ei oikein pysty pysäyttämään, niin silloin se on okei. Varmasti okei. Kärryn pysäytin siihen kohtaan. Eli nyt kärry kulkee tasan 75 milliä, pysähtyy siihen sitten. Seuraavaksi vaan sitten kosketetaan tuota pintaa ja nyt missäs mun suojalasit?
myös eteen. Vähän mittaillaan sitä ihan vaan sen takia, että tiedetään missä mennään. Se on aika lähellä totuutta. Toista 11.35. Tuolla. Tää ei ole paljon erilainen. 11.34. Okei, 11.35. Paljon me tarvitaan pois siitä? 1,35. Kuinka ollakaan? Okei. Siis me haluttiin halkasijasta pois 11,35 ja 1,35. Ja mä laitan tähän nyt sitten 1,35, kun tätä joutuu pyörittämään tuohon suuntaan, niin siinä on 0,5 milliä, 1 milli, sitten 35. 1, 2, 35. Kas siinä. No. Nyt kun päästään nollille tämän kanssa, niin meillä on tasan 10 millinen aparaatti siellä sitten. Eli mä otan ekana tästä 0,35 milliveksi. Ihan vaan sen takia, että me voidaan sitten mitata se ja katsoa, että kuinka lähellä me päädyttiin sitä 11 milliä. 0,35 lähtee nyt. Sekataanpas tämä nyt sitten. Se pitäisi olla tasa 11. Ei se kauhean paljon heitä. Siis 5 mikronia. Tämän mukaan. Nyt me otetaan tää loppu niin 4 pätkässä, eli 0,25 milliä per rundi. Mä en rupea urheilemaan tuon leikkuusyvyyden kanssa, koska tää on aika hontelo ja lämmennytkin mokoma. Ja toi on pitkä tää, kuinka paljon se tulee tosi paljon ulos tuolta teräpitimestä. Antaas mennä. 0,25 kierros milliä per rundi. Nyt on 0,25 milliä enää jäljellä. Tää on ihan vaan tarkistusmittaus. Mulla ei ole pienintäkään syytä epäillä, etteikö täällä olisi enää vain 0,25 milliä. Eli 10,25 pitäisi olla se tämän hetken paksuus. 10,24. Te näitte tämän asteikon millainen tää on. Mutta on yllättävän tarkka silti. Jos mä laitan siihen niin kuin ehkä 200 milliä, niin sen pienen alamittaisuuden takia niin täsmälleen 10 milliä. Mutta nyt katsotaan. Tää on viimeinen rundi. That's it. Se on nyt mikä se on. Se ainakin se on kuuma. Tää pitäisi olla
koska se on hiukan kuuma, niin se pitäisi olla hiukan yli 10 milliä. Siis aivan aavistuksen. No, tää on aavistuksen alle. Mutta okei. Periaatteessa tää menee 100% alle, kun se jäätyy tuosta. Näin väittäisin sen tekevän. Mutta Tämänhän ei tarttenut olla mitenkään helkkarin tarkka. Itse asiassa ihan tavallisella työntömitalla mittaaminen 10 milliä olisi riittänyt ihan loistavasti. Mutta tämmöiset kappaleet on aina erinomaisia paikkoja harjoitella tätä tarkkaa sorvaamista. Se ei juurikaan hidasta sitä työskentelyä, mutta se tekee siitä, sitten kun oikeasti tarvii ruveta tekemään tarkkaa sorvaamista, niin sitä on tullut vähän harjoiteltua. Ja tästä ei kyllä liiasta tarkkuudesta ei ole niin kuin mitään haittaa tällä kohtaa. No, nythän tää ei ole, siis ei ole vielä valmis tää sorvaus. Eli seuraavaksi me tarvitaan tähän alkupäähän, nyt kun katsoo piirustusta, niin me tarvitaan siihen 30 milliä, niin siinä on semmonen tasainen osuus, missä ei ole kierteitä ollenkaan. Mä en ole merkinnyt näköjään tohon piirustukseen, että minkä mittainen se on. Eli seuraavaksi me vedetään tätä niin 25 + 5, 30 mm matkalta mittaan 8,5. No niin. Tuon pitäisi nyt olla 8,5 milliä. Lukkoon tuo ja... Jaa. Ai. 8,49. Seuraavaksi tuosta otetaan vielä puoli milliä pois, kun siihen tulee M8 kierre. Se olisi siinä. Saa nähdä, onko se 8 milliä vai no onhan se. Ei ainakaan kauhean paljon heitä. Siis 8 milliä. Se on täsmälleen 8 siis. Okei. 66 milliä siinä. Mulla on tässä 66 milliä. Mä voin katsoa, että meneekö se. No se on ihan riittävän tarkasti oikein. Hyvä. Selvä, se pitäisi katkaista siinä. No niin, nyt seuraavaksi sitten pätkästään tää pois tästä. Tää on tämmönen pistoterän pidi, jonka mä joskus rakentelin. Ja tää on niin kuin... Tässä on öljysäiliö. Tänne voi pistää vähän leikkuu öljyä. Noin. Sen verran mitä nyt luulee tuossa ton leikkaamisen aikana tarvitsevansa. Ja... Täällä on perässä tämmönen pumppu, jolla sitä voi sitten pumpata. Ja no, mä laitoin tän pylkän tähän tukemaan nyt kaikesta huolimatta, koska mä nyt vähän pelkään sitä, että se rupeaa värähtelemään, kun sitä lähtee. Ja tätä pitää pyörittää takaperin. Ja tää pyörii nyt sitten 1200, eli 1200 kierrosta minuutissa. Ja nyt katsotaan miltä rupeaa näyttää. Tää on paskarautaa toden totta, eli
Tää menee oikeesti niinku tosi hienosti tähän. Ja mähän en ikinä tämmöstä niinku vedä loppuun asti. Mä jätän siihen aina jonkun verran. Se ei oo vielä lähelläkään. Se saattaa varsinkin pylkän kanssa niin tehdä tempun. Paljonkohan siellä on jäljellä? No siellä on tosi vähän. Eli nyt ei vedetä enää paljon. Hyvin vähän. Sen verran. Se on siinä. Tuo pala lähtee siitä irti ihan taivuttelemalla. Sitä ei tarvi sen kummemmin. Oho. No, mä jätin vähän turhan ruhtinaallisesti sinne, mutta ei tätä montaa kertaa tarvi. Se lähtee sieltä näin. Hienosti. Mä siistin tätä päätä vähän tästä. Mä laitan sen tänne nyt näin päin. Tuohon tulee kierteet, että siihen nyt saa jäädä vähän jälkiäkin, ei se haittaa ketään. Joo, toi on oikein hyvällä paikalla nyt. Tää VNMG kestää tätä puuhaa oikein hyvin. Joo, ja tämähän niinku... Joo. Ja se oli sit siinä. No. Joo. Mä ajattelin laittaa siihen noin 5. Se nopeus tässä kohtaa, se on niin leveä se leikkuupinta, että... Eli täällä on nyt 180 kierrosta minuutissa. Tähän joutuu laittaa leikkuun öljyäkin vielä. En tiedä kuinka syvään viisteen mä loppujen lopuksi haluan siihen. En varmaan kauhean syvään. Vielä vähän. Joo, siinä. Sitten on mitään järkeä tehdä sen kummempaa. Pääasia on, että siihen ei teillä ole näppäjää sitten. No. Seuraavaksi mä vähän viilaan sitä. Ja ennen kuin tähän tarjoaa viilaa, niin siinä ei parane olla öljyä. Se on yksi semmoinen asia. Viila ja öljy ei tykkää toisistaan jostain kumman syystä. No, se kumma syy on se, että jos viilassa on öljyä, niin ne laskut ei tule pois sieltä viilasta. Joo, ja viilassa on aina oltava kahva, kun menee sorviin. Ja tässä ei mitään teräviä esineitä. Ja on hyvä saada tukeva ote ja hyvä noja käsilleen. Tää poikki... No tätä mä en viitti näin hiljaisella vetää. Siellä on nyt semmoset 800 kierrosta. Ja vähän pyyhitään lastuja pois. Ja tässä viilassa on 2 leikkuupintaa. Tässä on tää karkea, joka on kahteen kertaan hakattu pinta. Ja tää on sitten yksihakkunen pinta, jolla tulee hyvä jälki. Se on vähän hienompi myös. Tää viila on Nicholsonin händi ja näitä saa ihan kun tilaa. Lisäksi tässä viilassa on sellaisia hyviä puolia. Tässä on suojareunaa ja tää on hitsaajille oikein hyvä vehje. Täällä on tämmönen, jolla voi niitä kökkäreitä, jos on tullut, niin poistaa. Tää on kaiken kaikkiaan ihan hyvä. No, nyt meillä on siinä, ei se mikään pallo, mutta ihan riittävä meidän ruuvin päädyksi. Siihen ei enää riko sormia. Se on sen idea, tämän työvaiheen idea on tehdä siitä sellainen, että siihen ei riko sormia.
Eli tässä on nyt kaksi asiaa, eli tossa on kynnys. Mä haluaisin siihen viisteen ja tää pitäisi viisteyttää kanssa. Ja siihen on kaksi tyyliä. Mä voin ottaa viisteytysterän tai mä voin ottaa viilan. No nyt me voidaan ottaa ne 45 asteen kulma siihen. Eli tarkoitus on tähän tehdä 45 asteen kulma kierteen alkamista varten. Se on siinä. Seuraavaksi tehdään sama. Tää on vähän vaarallinen. Huomatkaa, että mulla on se suojareuna täällä. Tän ei tarvitse olla ihan niin syvä kuin tuon äskeisen. Tässä pitää varoa, ettei tuo viila lipsahda tonne pakkaan. On siinä nyt sen verran, että se pakka voi alkaa siitä. Selvä. Mä palaan asiaan, kunhan me saadaan kaikki nämä kierrätystyökalut paikalle. No niin. Tässä on nyt alkamassa kierteytys ja mä teen tän ihan kierrepakalla. Mä en lähde nyt sorvilla tekemään. Tarkemmat kierteet kyllä sais sorvilla. Siis että ne on tarkasti samankeskeiset. Okei. Okay. No. Mä oon merkinnyt tähän työkappaleeseen nuo paikat, mihin ne kierteiden pitää loppua. Okei. Okay. Sitten. Tässä on tämmönen aparaatti. Tää on, täällä päässä on reikä ja tasainen pinta. Mä käytän tätä tukemaan tuota pakkaa. Eli mä laitan sen tuohon. Ja vähän lähemmäs vielä. Noin. Ja mä teen ekana ton M10 hienokierteen tonne perille. Eli tää pitää tukea, kun tämmöstä tukee, niin ei tästä pitimestä, koska kukaan ei takaa sitä, että nämä pitimet on suoria. Se pitää aina, jos tukee jostain, niin siitä itse jenkkapakasta. Jenkkapakka, joo, just. No niin, eli nyt mä kiertelen tätä täältä niin kauan aikaa, että se on siinä. Okei, ja sen jälkeen mä lisään sinne tätä mun luottolitkua. Tää on Rokolin luottolitku. Tää on erinomainen kierteiden teko. Joo. Homman nimi on se, että nyt sitä kierrettä lähdetään tekemään ja koko ajan on kannattaa laittaa toi alennusvaihde päälle. On pidettävä huoli siitä, että tää terä pysyy suorassa. Sen takia mä tuen sitä täältä koko ajan. Mä seuraan tällä pylkällä sitä terää. Nämä Dormerin kierrepakat on erinomaisia. Todella erinomaisia, että näillä syntyy hyvä kierre ja nämä tekee aika suoraa kierrettä kanssa. Näissä on sitten oikeasti niin huimia eroja näissä kierrepakoissa, että halpa pakka, niin siitä tulee sitten halpa kierre kanssa. Tässä on nyt tämä M8. Ja nyt tämä on silleen, että toi ei mahu tänne puolelle, joten mä joudun käyttämään sitä näin päin. Ja no joo, okei. Se tulee sitten tuohon päähän. Ja nyt näettekin paremmin tämän tukemisprosessin sitten, että se on siinä. No. Se on nyt niin kuin suorassa. 90 asteen kulmassa. Ja tämä alku on tosiaan, että tässä kannattaa niin kuin katsoa, että tämä tosiaankin menee hyvin. Okei. Okay. Alennusvaihde päällä. Tää on muuten tiukempi kuin toi M10. Yllättäen. Olisiko tylsempi
Kyllä sen pitää vielä ihan vähän. Se on siinä. Onpas se tahmea. Okei. Ja nyt tässä kannattaa varoa tuota päätä. Siinä on teräviä nurkkia ja mä en halua satuttaa itteeni niin. Ne on oikeasti partaveitsen teräviä siitä. Jonka takia mä vähän aioin tätä hiukan viilaa, kunhan mä saan tän ulos tän. No, siinäkään ei oo pulssista. Hyvä juttu. Kas niin. Eli tällä mä saan pois siitä päästä ne älyttömän terävät nurkat. Mä en halua siihen niitä. Tässä on suojareuna, eli mä voin tehdä saman tempun tolle, vaikka toi ei ole siinä mielessä vaarallinen ollenkaan. Mä voin katsoa, että jos siellä on jotain purseita, niin saadaan ne kanssa nyt tästä pois. Ei siinä kyllä ole. Joo. Siinä se. Joo, differentiaaliruuvi siinä. Seuraavaksi me tehdään siihen reikä poikittain. Katsotaan miten semmoinen. No niin, nyt ollaan sitten pylväsporakoneella ja tarkoituksena olisi tehdä tuohon 90 asteen kulmassa oleva reikä läpi. Mä päätin tehdä siitä reiästä 5 millisen, koska multa löytyi tämmönen mielenkiintoisen hyvän näköinen tappi. Tää on itse asiassa työkaluterästä, oletettavasti high speed. Eli ihan poraa vastaava kovuus. Ennen kaikkea se ei ole pletku, se on hyvin jäykkä. Se on, jostain syystä se on erittäinkin jäykkä. No nyt sitten laitetaan vähän konetta päälle. Katsotaan tää nopeus. Täällä on tää hitsauskypärä, saattaa pudota. Toi ei ole hyvä. Toi on vielä huonompi. Toi vaikuttaa ihan hyvältä. Tässä nimittäin mä haluan tähän vauhtia aika tavalla. Toi on varmaan aika hyvä tuo. Yes. Ja näillähän on tapana lähteä vaelteleen niinku sivu, kun tähän laittaa reijä. No laitetaan nyt vähän leikkuöljyä siihen, vaikka se siinä kyllä paljon taida pysyä. Katsotaan nyt kun meidän käy. Mä oon tän jo valmiiksi koittanut asemoida paikalleen. Ainakaan vielä ei vaeltele kovin pahasti. Siihen pitää saada semmonen mukavan kokoinen niinku aloituskohta. Nyt mä tietysti katon täältä vähän sivusta, että onko se... On se perskeles aika lailla keskellä. Seuraavaksi mä poraan sitä pienen reijän läpi. Niinku pilottireijän. 3 millisellä terällä vetäsen. Tässä on 3 millinen terä. Taitaa olla ihan hyvässä kunnossakin vielä. Joo. Saa nähdä, miten meidän käy. Siis mielellään näin päin pyöritetään poraa. Sen pitäisi nyt lähteä suoraan liikkeelle siitä ilman, että se vaeltelee yhtään mihinkään. Ja niin se kanssa muuten teki. Joo, se on aika lailla keskellä.
Tää reikä tekee sen, että se 5 millinen, tai itse asiassa mä en pora sitä 5 millisellä, vaan 4,6 millisellä. Mä sitten kalvan sen lopulliseen kokoonsa. Joo, tossa on muuten noin kuparipellit. Se on semmoista 0,1 milliä paksua kuparipeltiä, joka... No nyt ollaan hyvin lähellä, ollaan kohta läpi. Noin. Yes. Vielä näyttää kohtuullisen keskellä olevalta. Tämmöiset menee helposti kyllä muuten sitten pieleen, että se on niinku... Se on toi kaareva pinta, kun se on noin jyrkkä kaareva pinta. Vedetään tää vaiheissa läpi, niin se ei sitten ajaudu sivuun se reikä. Joo. Se. Sitten otetaan seuraava, joka on 4 millinen. Tää oikeesti niinku tosi herkästi lähtee menee sivuun. Ja tämmönen ei oo muuten terälle kovin hauskaa hommaa sitten. Ei, kyllä se oli ihan suorassa. Se vaan näytti. Ja nyt sitten tää 4,6 millinen. Ai se on 4,6. Näyttää niin isolta. 4,6 millinen. Noin. Ja lopuksi 5 millin riimeri. Kalva. Mulla on sellainenkin olemassa. 5 millin kalvain. Ne on ihan kivoja. Mä laitan näitä poranteria pois. Mä en halua, että ne jää tähän pyöriin ympäriinsä. Se on tän näköinen aparaatti. Ja miksi tässä on tämmönen ohut tää, niin tän pitää joustaa jonkun verran. Katsotaan meneekö sinne mukavasti ensinnäkin. Menee. Sitten ei varmaan ajeta kyllä tällaisella kierroksella. Katsotaan toi. Toi on hyvä. Tähän pitää sitten laittaa kanssa öljyä. Näitä ei parane ajaa kovilla kierroksilla eikä ilman öljyä. Noniin. Nyt rokolia kehiin ja sit mennään. Se on läpi. No, katsotaan vielä, että se on kanssa läpi. On se. Siinä on hyvin tarkka 5 millin reikä nyt. On helo sotkunen kalva. Varmaan tää piikki menee siihen niinku tosi hienosti. Joo, se on tiukka. Hyvä. Otetaan vähän auki, että saadaan se tohon parempi. Vielä vähän. Vielä vähän. Ja. Okei. Tää on valmis. Seuraavassa jaksossa sitten tehdään jotain muuta. Joku toinen osa tehdään. Mahdollisesti 2, jos on. No, katsotaan mitä mä keksin. Seuraavaan jaksoon sitten vaan niitä. Hei hei!